231 suoraksi. Vasen K. Heti vasen nopea plus risteys leikkaa 7 alhaan. Lyhyt vasen K miinus, pidä heti oikee lyhyt ja vasen nopee 4. Lyhyt oikee ja vasen nopee miinus 4. Oikee helppo yli 7. Lyhyt vasen nopee 6 alas. Pyöree oikee eri plus, heti vasen nopee 3. Lyhyt oikee K, 100, ylös. Vasen täys miinus yli, lopus K, 4. Nyppy vasen laita täys 7, vasen hidas risteys kulmalta. 66 ylös. Nyppy vasen laita heti vähän oikee. 5. Oikee eri 3. Huomio, huomio. Vasen helppo. Kirraa eriksi. Huomio, huomio. Vasen helppo. Kirraa eriksi. 1. Oikee hidas taka risteys 3. Vasen täys. Yli 6. Lyhyt vasemman kautta oikee helppo sikaani lopus yli 6. Vasen täys 6. Oikee helppo miinus 7 alahan. Jarru. Vasen nopee tilaa 2. Pitkä nyppy 6. Oikee täys 7. Vasen K miinus 6, vasen K miinus 6 suoraksi. Vasen K 160. Huomio. Nyppy 2, oikee nopee plus. 4. Vasen helppo kirraa vähän. Heti oikee K. Ja nyppy 1, vasen hidas plus 3. Loiva alku oikein nopee, pidä heti vasen nopee plus. Heti vasen nopee plus, pitkä aukee 2. Nyppy oikein nopee plus, lyhyt sumppu. Nyppy vähän vasen täys 5. Nyppy pidä oikein helppo 3. Pitkä vasen nopee plus, lopus yli 150 alhaan. Jarru, eli täältä jarru oikee nopee, silta 2. Jarru oikee nopee, silta 2. Vasen nopee, heti oikee hidas, ylös 6. Käännä, nyppy, vasen täys, pitkä usko, 220 alas. Oikee täys, pidän 4. Vasen K miinus yli tilaa 2. Pitkä oikee K 110 ylös. Pitkä oikee K 110 ylös. Pitkä nyppy täys 251. Pitkä nyppy täys 251. Merkiltä 3, oikee helppo lopus kirraa hitaaksi 150. Nyppy vasen helppo 300. Nyppy täys usko 150. Lyhyt, vasen helppo miinus. Jatkuu lyhyt vasen ja eri plus 2. Oikee eri 2.
Nyppy vasen laita 2. Lyhyt oikee eri. Ja heti vasen eri plus 2. Vasen eri plus 2. Oikee eri 5. Vasen eri plus 6. Vasen nopee plus yli 8. Oikee ja vasen täys miinus 3. Vasen K plus jatkuu, oikee nopee, loiva alku, ylös. Sano B. Oikee nopee, loiva alku, ylös, heti vasen nopee 3. Oikee eri miinus 5. Vasen täys 110. Elikkä tämä vasen täys 110. Pirun pitkä, vasen täysmiinus, kirjaa lopus eriksi, 260 suoraksi. Talolta lyhyt oikee helppo, 110. Jarru vasen hidas risteys, 220 ylös. Pitkä nyppy 3, oikee täys 6, pitkä nyppy 3, oikee täys 6, vasen täys sisältä hämää usko 120, pitkä nyppy 2, lyhyt oikee helpposta 50 tämä, pitkä nyppy 2, lyhyt oikee helpposta 50, oikee täys miinus 6, vasemman kautta oikee helppo 100. Lyhyt vasen eri plus, tulo tuolta sitten. Lyhyt vasen eri plus 7 suoraksi. Vasen helppo miinus 3, jarru pidä, oikee helppo 3. Vasen eri miinus 6, usko, oikee täys miinus 160. Sikaani oikee ja vasen täys 8. Sikaani oikee ja vasen täys 8. Usko pitkä oikee täys 6. Oikee täys ja vasen täys 2-osainen 150. Oikee täys ja vasen täys 2-osainen 150. Vasen täys, heti oikee täys 3, vasen helppo, 250. Lyhyt tolpalta vasen helppo 200. Vasen helppo 250. Lyhyt tolpalta, lyhyt oikee ja vasen helppo. Elikkä tämä lyhyt oikee ja vasen helppo 250 suoraksi. Pitkä nyppy 4, oikee täys. Pitkä nyppy 4, oikee täys 110. Ennakko, vasen helppo, jarru 7. Pienelle oikee hidas risteys 3. Vasen nopee plus, heti oikee eri 8. Pitkä vasen täys, pitkä uskon vasen täys 200, tämä. Pitkä uskon vasen täys 200. Pitkä nyppy vasen laita täys 8, oikee täys 5. Vasen täys 160. Tämä näin, vasen täys 160 suoraksi. Huomio, oikee täys, miinus 71. Jarru oikee K miinus, ehkä liukas 2. Tämä oikee K miinus, ehkä liukas 2. Vasen eri 120. Oikee täys 7. Vasen eri plus kirjaa vähän. Tämä vasen eri plus kirjaa vähän 7. Oikee eri plus, jatkuu vasen helppo yli 300 suoraksi. Lyhyt vasen helppo 7.
lyhyt vasen helppo 7, oikein eri pidä 2, vasen nopee plus 3. Vasen nopee plus 3. Nyppy täys 250. Pitkä nyppy 3, vasen eri plus. Pitkä nyppy 3, vasen eri plus 6. Lyhyt oikeen kautta vasen helppo 200. Pitkä nyppy täys 150. Oikee hidas risteys tilaa 150. Vasen hidas risteys 6. Eli tämä vasen hidas risteys 6. Vasen täys 8. Nyppy oikee K pidä. Heti vasen hidas plus 7. Mettältä oikee eri plus 7. Mettältä oikee eri plus 7. Oikee helppo 5. Usko pitkä nyppy. Vasen täys yli sillan 5. Vasen täys 2-osainen maali. 6 oikee eri. Täällä oikee eri 4. Toi vittu kun on kivaa. Mä vielä 50 kerran sanon tän. Ei vittu. Saatana, tämän vehkeen oppii, niin kyllä se siitä alkaa.